Hyvää huomenta. Nyt puhutaan säästä ja etenkin viikonlopun säästä. Ja hyvää huomenta, Liisa. Huomenta. Minkälaisessa säässä mennään viikonloppuun? No, tänään on vähän rauhallisempi päivä sään puolesta, mikä on varmaan aika tervetullut uutinen. Ei päivän aikana sada lunta juurikaan missään. Pakkanen tasoittuu tuohon 10 asteen kieppeille, ei siis sitä sellaista nollakeliä koko maassa. Niin ei ole sellaista raskasta nuoskalunta sitten työnneltävänä siellä kolan varressa. Aika mukavalta näyttää myös tuo ulkoilusää, jos ei pientä sadetta. Kyllä, ja varsinkin tämä päivä. Mä totesin, että etelässä on kunnon pakkaskeli, mutta ei kuitenkaan tuule. Eli aika ihanat säät tulossa. Ja sunnuntai vielä sitten, kun tuo lauantain sadealue on mennyt ohi, niin siellä näytti oikein hyvälle tuo sää. Lainata aika monta kertaa. On siinä mielessä poikkeukselliset säät kyllä, että hiihtokelit etelässäkin ihanaa. Miten sitten alkuviikko? No meillä näyttäisi tuollainen pakkassää jatkuva nyt sitten vähän aikaa, mutta siinä mielessä uusia lauhtumisjaksoja on kyllä tiedossa. Seuraava näyttäisi ajoittuvan tuonne torstain perjantain tiedolle, eli jälleen vesikeliä sitten ensi viikon ehkä loppupuolella, mutta tämä on sellainen ennuste, mitä tarkennetaan tietysti viikonlopun kuluessa muun muassa. Niin mielellään sitten poimitaan sinne nettiin ja ehkä telkkariinkin säälähetyksiin parhaimmat noista kuvista. Ja aika hyviä on jo tullutkin. Kyllä, tuossa oli tosiaan parhaimmat. Ja niin netissä näkee muuten lisää näistä tähän mennessä tulleista kuvista. Sieltä sääsivujen kautta pääsee. Sinne meidän täytyy mennä ehdottomasti ihastelemaan noita ihania talvisia maisemia. Ihan heti kohta, mutta sitä ennen menemme ihastelemaan vähän viini- ja herkkuosastoa, eli menemme makujen keittiöön ja tutkimme muun muassa seuraavaksi sitä, miten uusiseelantilaiset viinit oikein syntyvät.